part 2 siitä mun meikkien esittelyvideosta. Ja nyt mulle tulee aika paljon huulituotteita, koska mä omistan niitä vähän liikaa. Ja saattaa jopa tulla myös hajuvesiä, joten kansi pysyä nyt tänne loppuun asti kuulolla. Koska mä toistan vielä samaa asiaa, mitä mä oon toistanut pari kertaa. Mutta joo, mä toistan sen sitten siinä. Mut nyt pitemmittä höpinöistä, nyt mennään tämän videon aiheeseen. Koska muuten mä höpöttelen teille taas. No niin, mulla on siis yksi uusi primeri, joka on tämmönen. Ja siis, mä en tiedä, onko tää hyvä, mä en oo testannut tätä koskaan. En tiedä, mistä tää saa. En tiedä, että tää merkkejä joku tommonen tossa noin. Niin joo, aika mä oon saanut senkin, mä en tiedä, jostain mistä on ostettu. Seuraavaksi on concealer, joka on Essential. Ja siis mä rakastan Essential, mä ymmärrän, mulla oli vähän Essentialia, mutta joo, tää on tosi hyvä, koska tää on vedenkestävä. Tän saa silti helposti pois kasvoista. Ja joo, tää on tosi hyvä. Mä tykkään tästä, tää on lopussa. Sitten mun yksi bronzer on tietenkin V7, mä tuossa tossa, nyt se on V7. Ja tossa on joku muu kirjoitusjuttu. Ja tää on tosi hauska, tää on tämmönen. Mä toivon vaan, että tää voi jäädä sun kasvoihin, jos sä et puhdista tätä nopeasti. Niin se voi jäädä sun kasvoille. Okei, sit mulla on tämmönen V7 joku tuubi. Joku tämmönen pötkö, missä on bokseri päällä. Tommonen fokus. Ja tommonen. Ja siis tää vaalea on highlighter ja tää tumma on concealer. Ja siis mä käytän tätä tosi vähän, et sen takia on niin täynnä vielä täällä. Ja niin, no mun sori, mä en saa oikeastaan puhua enää. Sit mun luomivärinä on ihan tämmönen perus tämmönen, missä on vähän kaikkea, aika paljon glitteriä, ja sit on tämmönen vähän rusahtava tämmönen punainen. Ja mun lempiväri on siis pinkkiä tai niin se pitää palettiin, mun ei pakko ostaa, vaikka siitä ostaa pinkkiä, mut nää siis toimii tosi hyvin. Sori Tivis, mun aivot meni siis nyt aivan sekaisin, missä mä olin. Mut vain siinä, että mä näytin tän jo. Ja niin siis tämä on tosi hyvä paletti. Ja tässä on mun setting spray V7:ltä. Ja sitten mun toi lipsari, joku Kaija tai joku merkki, en saa lausua, mutta on tosi hyvä. Ja ripsien taivutin, siis mä en ymmärrä, mun aivot meni sekaisin, koska mä en laita tätä videoa. Mutta sitten mä haluan esitellä nämä. Joten niitä siis aika paljon, nämä on siis mun huulituotteita. Ja mä en nyt tässä enää ei kauheasti esitellä mun noita hajuvesiä, mutta sä lupasit siitä erillisen videon. Sitten se vika juttu tuossa alussa, kun mä sanoin muistaakseni, että pysykää tämän videon loppuun asti, niin tarkoitti sitä, että mä haluan saada 200 tilaajaa täyteen. Siihen on iso homma, mutta ei hätää. Jos te vaan tilaatte mun kanavaa ja suosittelette tätä vaikka teidän kavereille, perheenjäsenille, niin sit mä voisin jopa saada sen. Ja se on, mä yritän saada 200 tilaajaa tammikuun 10. päivään saakka. Mut ei haittaa, jos mä en saa. Se ei oo paha juttu, se ei oo ongelma, mut yritetään saada sinne asti. Moikka!